On monia riskitekijöitä, jotka lisää todennäköisyyttä sairastua vakavasti. Ihmisellä voi olla riskitekijöitä myös ilman, että hän tietää siitä. Myös terve ja hyväkuntoinen voi saada jonkun vaikean taudin. Kyseisen taudin lisäksi vakavaan sairauteen liittyy usein jälkisairauksia tai komplikaatioita, joiden vuoksi toipuminen voi kestää pitkään ja toimintakyky heikentyä. Kaikki ihmiset ei suinkaan tarvitse kaikkia rokotteita, ja siksi annetaan esimerkiksi ikäryhmän perusteella kohdennettuja rokotesuosituksia. Suositusten mukaisten rokotusten ottaminen kuuluu parhaisiin tapoihin suojata omaa terveyttä ja hyvää kuntoa.